Ja hyvää päivää kaikille kuulijoille ja katselijoille ja tervetuloa Hockey Corner podcastin jakso numero 8 pariin. Ja meillä on siellä muutamia lempilapsia ollut tällä kaudella. Eli ollaan seurattu Jypin taivalta ja ollaan seurattu muidenkin joukkueiden taivalla, mitä on mennyt tuolla Mestistä. Mutta sitten erityisesti me ollaan vanhaan kunnon kakkostivariin pureuduttu tässä ja Savo-Karjala lohko numero 4. Ja me päätettiin tehdä tämmöinen kakkostivarispesiaali ja mulla on täällä näin paikallisten joukkueiden kolme pelaajaa tässä. Eli tervetuloa Sami Pekkala Urho, Olli Hakala Gladiators ja Juho Puakka Pelikaanit. Rupesin itsekin tuossa nimet menemään sekaisin. Mikä on jätkät meininki? Ihan hyvä. Eikä tässä odotellaan vääntöjä. Niin, ja puhutaan viime kauden vääntöjä pois. Onko vielä joutunut reenaamaan vai mitenkään on niin hommat tässä? Että leikillä vähän käynyt golfia? No mä oon ainakin pysynyt jäältä poissa vielä, että golfkausi alkoi lauantaina, niin golfkentillä nyt, mutta eiköhän tuossa ensi viikolla sitten jäädä taas. Pyöriikö teillä jäät, joka oli riittävässä? Joo, meillä tiistaisin aina tuohon juhannukseen asti on jäät. No, meillä oli itse asiassa tuossa nyt on pari viikkoa käyty Suolahdessa ja nyt on pari viikkoa käyty sitten Peurungossa, että sen jälkeen lyö hokkarit vähän aikaa naulaa ja siirrytään sinne golfkentille, niin kuin Ollikin. Että, palaillaan sitten joskus kesällä taas takaisin. Mites puhii? No ei, me piettiin pelikanikasta pikkuinen happihyppeli, mutta jääkiekosta oli toi loppukas sen verran kova rutistus, että pistettiin ukot kuntoon ja nyt tämän kuun puolessa välissä olisi tarkoitus sitten taas alkaa kasaantumaan, että saadaan vähän tämän ensikäinen kuvioita selväksi, niin siitä sitten lähdetään rakentamaan. Kyllä. Mikäs teillä on meininki sillä tavalla, että mikä teidän pelaajatausta on, että jos Sami vaikka aloittaa sieltä, niin minkälainen tausta sulla on ja minkä ikäinen ja missä ikäluokassa pelannut ja muuta, niin kerro vielä nopsasti. 91 syntynyt, niin pelaillut Suolahdessa käytännössä koko ikäni, että pari vuotta pelasin Jyväskylässä sitten tuossa aikuisiellä Diskoksessa. Oli silloin Diskos nimellä edelleen, tai niin kuin siinä vaiheessa vielä, ja sitten silloin itse asiassa noustiin Suomisarja, ja se loppui se taival siihen, ja sitten lähdettiin nostaa Urhoa 3-2, ja tämmöisiä nousuja tässä koettanut aina keräälle vyölle, mutta sillä tiellä nyt ollaan ja varmaan, mitähän tässä nyt olet miesten pelejä pelattu varmaan 15 vuotta kohta, että 30 kun on ikää ja 15 vuotena pelasi ensimmäisen miesten pelin, niin siinähän se tulee jo 15 vuotta. Kohtuullinen määrä niitä. No kyllä, niitä rupeaa olla, että katsotaan milloin malttaa jäädä pois, mutta on tuossa nyt semmoinen hiljainen lupaus ainakin annettu ensi kaudesta vielä, että oltaisiin mukaan. Niin sä oot 10 vuotta kuitenkin ollut kapteenina siellä, että joutunut vähän suuntaankin näyttämään siinä, että kesällä on niin muutenkin tekemään, joutunut tekemään muuten kuin pelaa golfia. Että. No joo, kyllä, siinä on vähän joutunut ja tietysti sitten muutenkin tuossa nyt on tavallaan työpaikka sitten Urhossa, että mähän olen niin kuin toiminnanjohtajana koko seurassa, että siinä mielessä on niin kuin seura lähellä sydäntä ja sieltä kun on kotoisin, niin tavallaan se on vähän niin kuin kasvanut tuohon omille käsivarsille ja harteille toi seura, että hankala sitä ainakaan kokonaan jää pois missään vaiheessa. Kyllä. Mites Olli, mikä sun tausta on? No tausta on semmoinen, 3-vuotiaana aloitin Diskoksen kiekkokoulussa. Meidän ukko veti kiekkokouluun silloin ja on jokaisen ikäryhmän Diskoksessa käynyt läpi. P2:ssa kävin Vaajakosken pelikaaneessa yhden kauan ja siellä pelasin yhden miesten pelinkin. 3. divisioonaan. Sitten A-junnojen jälkeen niin T-kiekkoon, siitä 2 kautta T-ssä. Sitten sen toisen T-kauden jälkeen niin mietin sitten, että jatkuuko pelit ollenkaan, missä jatkuu. Sitten sain soiton Laukaasta. Se oli PHT silloin, Peurungan hokitiimi. Niin. Siinä oli hyvä sama lähteä sitten. Siellä on nyt 3 kautta pelannut. 5 kautta nyt on miesten pelejä takana itsellä. 95 ikäluokkaa siis on. Joo. Ketä pelimiehiä teidän joukkueessa on ollut sitten 95 ikäluokassa? No mähän pelasin, meillä oli kiekkokoulussa, niin alku oli siinä, meidän ukko oli vetämässä ja sitten siellä oli Hongan Massaa, hänen poikansa Julius. Joo, sitten, 95, niin hänen kanssaan niin siihen DC-junnuihin asti, sitten hän loikkasi tuohon Jypin puolelle. Siinä nyt oikeastaan sitten vanhalla Allu. Allu ei voi sivuuttaa koskaan. Ei voi sivuuttaa. Legenda Jyväskylässä. Kyllä. Siinä nyt nuo isommat nimet sitten oikeastaan. Isommat nimet, vanhalla Allu. Niin siis mies on legenda, mutta niin kuin se kaikki tietää ja kaikki tuntee.
Eikö ollut pelannut, mitä se on kolme, siis onhan se pelannut tota PSM ja sitten tota, niin kävi siellä Ranskassa. Ja... Joo, Itävallassa, olisiko ollut siellä. Joo, Itävallassa ja sitten tota, niin sen jälkeen DS muutaman kauan. Joo. Alluhan itse asiassa lopetti niin. Uraan Suolahdessa. Kyllä. Sehän pelasi silloin, itse asiassa noustiin silloin 3-2, just kun Allu oli. Eikö se ollut lehdessäkin, kun se siirtyi teille? Sehän oli iso juttu. Oli, sehän oli tota, paikallislehdessäkin silloin. Hyökkäyksiä tukeva pakki. Kyllä. Mites puhii? No ei mitään, mä oon Samin kanssa samaa vuosikertaa ja joskus junnanakin pelattiin vastakkain paljon, mutta Jypiin sen juniorimyllyn lävite tullut korttiliikeikosta ja niihin ikäryhmiin ja sieltä sitten Diskoksen kautta hyvinkin nopealla vauhdilla pelikaaneihin ja sitten pari vuotta taukoa ja lähdin sitten vielä siihen miehiin pelaamaan, että siellä sitten aika monta vuotta, ei nyt niin paljon kuin Samilla, mutta monta vuotta pelin kanssa mennyt jo sitten ukoissakin. Että... Kauassa olette täynyt seerinnassa siellä? Nyt en kyllä muista. 3 tai 4 kautta. Se silloin kesken kauan, kun toi Kauto Joonas teki näitä harrastuksia, kun kävi laskemaan sitä alamäkiluistelua ympäri maapalloa, niin sillä ei ole kerittänyt aikaista pelikaaneihin. En ymmärrä miksi, mutta se siinä sitten siirtyi vähän niin kuin vain vihkaan mulle se kirjain siinä, että... Sitten se juurtui, en enää antanut takaisin kenellekään sitä. Että. Joo, mä muistan Kauton itse asiassa paremmin sieltä Alamäkin luistelusta, kun sitten oli peltsareiden hommista, kun mä kävin juontaa itse kuuluttelemassa tässä kapoja silloin tuolla Laajavuorossa. Ketä sulla oli pelimiehiä silloin 91-kälössä? No siinähän on ollut vaikka ja ketään, että ehkä nyt tämä tuoreen olympiakultamitaalisti Kemillä sen Valtterin kanssa palattiin Diskoksessa, että se on ehkä se kaikista tuorein. Sitten niitä junioreina, kun meitä Jypissä oli niin monta ukkoa, niin onhan siellä Vataset ja muut pelaillut nättisen Joonakset, mutta ne siirtyi kyllä niin nopeasti vanhempiin ikäluokkiin, että niitä ei nähnyt kuin Vilahukselta omassa ikävolvessa. Että. Mutta on siellä ollut kovia ukkoja. Kyllä. No miten sitten jätkät tuossa, kun tämä katsoo, niin viime kausi meni. No okei, me tiedetään se, että se päättyi siihen, että Gladiatorsin kultajuhliin tota, paikallispupissa tuossa ja Urho otti tappio ja nähtiin hieno kamppailu ja Peltsarella tuli sitten sanotaan, että pienekö mahalasku sinne lopussa tuossa muuten, niin mitkä niin kuin kommentit tota, siitä kaudesta, niin jos aloitetaan tuosta vaikka petkataan Puhakalla, niin miten se kausi tota, sun analyysi vähän niin kuin siitä, että mitä siinä oikein tapahtui? No mahalasku voi olla ihan hyvä kommentti, mutta siis ylipäätään pirun vaikea kausi, että valmentajakuviot muuttuu aika viime tinkaan ja siinä sitten pitkään meni, että saatiin se Anderssonin Jukka Haaviin siitä ja sitten se joukkueen rakentaminen meni aika viime tinkaan ja sitten kun saatiin kaus käyntiin, niin sitten tulikin korona ja sitten mentiin marraskuusta tammikuuhun ulkojäillä pienryhmissä saatiin reenata ja sitten kun saatiin taas mennä halliin, niin sitten palattiin loppukaus 10 peliä 3 viikkoon ja siitä sitten sen jälkeen vielä niihin karsintapeleihin, että Aika vaikea kaus, että se ehkä lopussa ei enää tuntunut harrastukselta, kun oli 4 peliä viikossa. Niin. Mutta onneksi sanotaan, että ukot pysyvät sutkot terveenä, niin sehän ehkä taitaa tänäkin päivänä aika tärkeä juttu olla tässä harrastamisessa. Että. Mutta surullinen loppu. Pesä vei. Hyvä porukka niillä on. Että. Ai niin Imatran pesää? Joo. Joo, meillä sanotaan, että meillä oli pikkusen haastus, kun me etittiin sitä joukkuetta tuossa ja muuta, niin mä ajattelin, että Imatran pesää, että tota niin. Joo, nimi on vähän mielenkiintoinen, varsinkin kun ne itse kertoi vielä, että ne aikoo olla niin kuin tulevaisuudessa Imatran ketterä farmiseura, niin ne aikoo nostaa sen Suomi-sarjaan, niin mietittiin, että olisi voinut ehkä käyttää mielenkiintoista, tai niin mielikuvitusta tähän nimeen, mutta en mä tiedä, onko se sitten joku Imatran perinnön nimi, en tiedä. Mutta. En mäkään, kun mä kävin katsoa sen viimeisen Peltsareiden peli silloin siinä. Näitä oli muuten 9 katsojaa silloin siinä pelissä. Tota, että se oli, mä olisin maksanut lipuun, mutta ei ottanut rahaa vastaan. ei millään palata, mutta se oli niin kuin siis, kun meitä ei tosissaan ollut siellä hirvittävän montaa. Se oli, eihän teillä ollut kuin 20 jätkiäkään. Niin, no ei siinä ollut. Siinä kun oli se oli 13 peli 4 viikkoon, niin siinä oli se koronan jälkioireet, että loukkaantumisia tuli nyt jonkun verran, niin siinä vähän loppu ukot kesken, kun ei muutenkaan ollut siis tota, kauhean laaja rosteri, niin kun verrattuna vaikka näihin kahteen kilpakumppaniin, niin se vähän alkoi syömään porukkaa sitten se pelitahti. Mutta eikö se Hirsimäen pikeekin, se on meikäläisen kanssa 79-ikäluokka, niin eikö se kuuluttanut alkukaudesta pelejä, niin kaivoiko se Bauerit sitten jossain vaiheessa? Mun mielestä hän pelasi viimeisessä pelissä sellainen numeroselässä. No siis itse asiassa sen piti kuuluttaa se peli, mutta siinä sitten kaivettiin tota se sieltä mukaan ja Kähkösen Markus otettiin kanssa. Se tuli koppi ja coachi kysyi, että milloin sä oot viimeksi käynyt jäällä. Sä oot no vähän aikaa sitten, mutta sitten se myönti, että siitä oli 1,5 vuotta, kun se oli viimeksi käynyt. Ja sitten me käytiin se yksi Varkaudenkin peli pelaamassa vieraassa keskiviikkona, niin meillä ei ollut maalivahtia, kun kaikki oli koronassa, niin toi
Variksen Antti, eli Teemu ja Artun pikkuveli, niin se oli 10 vuotta, kun se oli viimeksi pannut sarjapeliin, mutta meillä ei ollut vaihtoehto, kun lähtee pelaamaan, niin se sitten kävi ottamassa siellä koppia 3 erää. Mutta eikö se kuitenkin pelannut ihan hyvin vielä kaikille? Pelas. Ei siis ihan vastustaja tai Varkis vaihtoi tuota maalivahin 2 maalin jälkeen, että se ajoi kaveri veskarin pois luukulta, että sen verran hyvin se pelasi siellä, että... Niin ja sitten teillähän oli kuitenkin se, tällä kaudella jos miettii sellaisia positiivisia juttuja, niin Kopra Juusahan otti ylivoimaisesti eniten tuo koppaja kiinni tuossa sarjassa, että siinä oli niin kuin ihan käsittämättä, kun torjuttuja laukauksia per ottelu, niin eihän alle 50 hirveän montaa kertaa ollut. Se oli itse asiassa varmaan ainut peli, missä oli alle 50, niin se oli tosi surullista puhua tämmöisiä, mutta se oli se toinen pesäpeli, niin silloin oli vain 30 torjuntaa, niin se oli itsekin vähän ihmeissä, että ei tullut hiki pelissä. Se oli yksi Valkealla peli, niin se torjui siinä pelissä jonkun 87 torjuntaa vai mitä se oli? Joo, mä muistan sen, kun mä seurasin niitä statseja siellä, että niinku... Oliko se, että me tonniahan me ei saatu ihan rikki, niin se torjunta määrin? Ei ihan, mutta joku lähemmäs 900 se taisi olla ainakin. Että. Niin mun mielestä oli joku se Riku kanssa, eli Hoki Jokisen kanssa, katsottiin sitä tuosta statseja, että niin siinä on hyvin lähellä, että se saa se. Mutta kyllähän se niin kuitenkin siinä sitten mietittiin sitä, että siinähän niin kuitenkin voi päästääkin pari ja torjuta. Siinä niin prosentit pysyy ihan kohtuun korkealla koko ajan. Että. No joo, kyllä me vähän puhuttiin jätkien kanssa, että se taas pelata vähän eri levelillä kuin muut siellä, että se pelasi semmoisen jollakin God-modella se ukko, että se tuntui aika paljon helpompaa tuon jääkikko sille kuin meille muille. Että. Eikä se ollut moksiskaan, just silloin kun se oli se vajaa 90 torjuntaa, niin mä kysyin, että miltä tuntuu, että 100 on ennätys, niin ei tämä ole mitään ihmeellistä. Että. Se joskus junnuissa oli ottanut 100 torjuntaa. Joo, mä luin siitä, sehän pääsi silloin sinne NHL Twitterin tuonne NHL Weeklyn sivuillekin sitä hommasta, kun se oli ottanut, oliko se 105? Siinä joku ihan älytön. Joo, ja se päästi 4 maalia, vai 106 se päästi 5 maalia, mutta kuitenkin niin. Sehän oli kuitenkin jonkunlainen tämmöinen... Hyvä sisäajo pelikaaneihin. Niin. No miten teillä silleen, mitä kävin katselemassa tuossa ja näitä statseja, niin siellähän oli kuitenkin toi Haaponiemen oma poika Koljus Jasu. Hyvällä, vaikka sanotaan, että kun se TPS katsoo niitä vauhtikäännöksiä, mitä se tekee, niin muut heittää sen kaarteen noin 1,5 metriä, niin Koljuselle tarvii 10 siihen, että ja nilkat on pikkusen enemmän teipattuna nyt tuossa peleissä, mutta teillähän tuli ihan hyvä laukaus on sillä oli ja muuta, niin onko se muita semmoisia onnistuja, koska se nakutteli ihan hyvin börsiä heitteli siinä? No tietenkin se Kopra nyt on aika selkeä, mutta oli se Kollinen kiva, että se tuli, että joku kääntyi vielä laajemmin kuin meikäläinen kaukana. Se oli mukava katsoa, että niinkin nuori mies pystyy niin lailla kääntymään, mutta olihan siellä siis paljonkin onnistuja, varsinkin siihen nähdään just kun pelattiin aika kapealla rosterilla, mutta kyllähän Isoaho Iiro ja sitten se Karvosen Aki tuli aika vahvasti sieltä DG, kun sitä tuli meille, että se otti kyllä aika nopeasti liiderin roolin siellä alakerrassa. Että... Niin Pakkinen, joo. Niin joo. Ja tietenkin nämä, ketkä tuli loppukaudesta auttamaan meitä, niin pakkohan se on nostaa hattua jätkille, että tuli vielä jeesimään ja toivo sitä, että saataisiin piettyä seura tuossa kakkosdivarissa, että siitä täytyy vaan antaa arvostusta. Täytyy nyt kysyä kuitenkin vaajakoskelaisena, ja sitten kun Janohan saunaillassa pohdittiin tätä yhtä asiaa, niin kävikö kertaakaan puhelinnumero siinä hölillä, olitko soittaa mulle siitä? No kyllähän se oli, olihan sitä puhettakin, että ja onhan se vissiin tämmöinen pikku diili taettiin siinä saunassa tehdä, että joku päivä se tulee vielä, että sä puhet pelikaninutun niskaan. Että... Viimeisen kerran vielä. Niin. Joo. Mitenkä se tilanne nyt oikein on, eli onko se nyt sitten, kun siellä oli sitä sarjaa oli jossain vaiheessa, oli huhu, että sitä laajennetaan ja muuta, niin tiputteko te nyt vai jatkatteko te kakkosessa vai mikä tässä homman nimi on? Siitä ei ole vielä ihan 100% varmuutta, että se pitäisi tässä tämän viikon lopulla... liitolta tulla siitä tietoa meillekin, mutta ollaan siis haettu ja toivotaan, että saadaan jatkaa sarjassa, koska näiden kanssa on ollut pirun mukava vääntää. Ja... Mekin toivotaan sitä, että saadaan Peetori aina reisata tuonne Lappeenrantaan tai Kouvolaan. Niin, ja onhan sen mukava käydä pelaamassa, jos meillä on kotipelissä 9 katsojaa ja sitten näillä on 400 ja sitten nämä tuo vielä faneja meidänkin peleihin, niin siellä on vielä Tikkakoskellakin porukkaa. Niin... Mutta se on ihan täysin liiton käsissä, että toivotaan nyt, että saataisiin pitää. Paikka. Varsinkin kun ne justiin saa tarkoitus laajentaa tuota sarjaa. Että. Joo, se Imatran pesällä oli hauskaa. Sinähän oikeasti, kun mä katselin sitä rosteria sitten, niin tuli jotenkin tuttuja nimiä, mutta siellä oli jotain Imatran ketteräjätkiä, jotka oli ollut monta kautta pelaamatta ja sitten oli tehnyt comebackin sinne. Joo, ei kyllä siellä ihan pelimiehiä oli. Ja just kun ne itsekin sitä puhuu, että se on tarkoitus nostaa Suomi-sarjaan niin kuin pikavauhtia, että ne saisi siitä niin kuin ketterälle farmiporukan, niin oli siellä ihan... Väittäisin näin, että näilläkin kahdella porukalla ihan tekemistä tulee olemaan, varsinkin kun ne puhuu, että ensi kaudella ne alkoi sieltä
Lappeenrannasta ja Imatralta näitä A-ukkoja, ketkä ei mahu metuun vielä, niin ne aikoo sitä kautta sitten ajaa ne ketterää sisälle, niin siellä voi olla aika paljon vauhtia siinä porukassa. Että tässä on niinku oikeasti järkeä tuossa hommassa. Että ne on ihan tosissaan tavalla. Kyllä joo se. Ja ihan fiksusti tuntuu sitä hommaa tekevän. Että joo. Hyvät puitteet on siellä. Mm. Siellä on aika lähellä samanlaista hallia kuin Suolahdessakin, että komea halli palata. Kaukana se vaan meille on. No, ei mitään. Toivotaan, että Peltsarilla. Mikä se on tilanne? Miten se on ollut? Miten teidän kausi? No, kausi on päätty komeasti, mutta miten lähtisi niin kuin analysoimaan sitä? No, voiko muistaisi vielä vähän syyskautta. No, ihan hyvin tappiolla aloitettiin sitten tässä muutama 4 voittoa siihen. Ja aika ailahtelevainen oli kyllä sitten tuossa sanotaan se keskitalvi. Silleen, että hävittiin pelejä, jotka olisi pitänyt voittaa. Kyllä, että jos nimilistaa katsoo meidän joukkueen, niin kuin kaikki tietää, että on muutama nimekäskin pelaaja, mutta ei siinä meillä kyllä usko loppunut missään vaiheessa, että me asetettiin kauan alussa tavoitteeksi, että ollaan siellä top kakkosessa. Mm. Ja keväällä sitten, niin hauska oli kyllä syyskausi, meillä oli yhtään paikallisottelua koko syyskaudella. Sitten kevätkaudella, niin oliko 11 peliä jäljellä, niin 8 paikallisottelua taisi olla. Suolahteen vastaan sitten tiukka vastustaja meille. Sanotaan näin, että tykätään pelata vastaan, mutta on kyllä helvetin vaikea vastustaja sitten pelata myös. Pakko tämä ihan oikeasti kysyä tässä näin, että teillähän niin kuin katsoi sen nimilistan lävitte, niin se on ihan hävyttömän kova tuohon sarjaan niin kuin silleen. Niin sitten kun tässä on kuitenkin näitä tappioita tullut, 7 tappioa siinä. Niin mistä, oletteko te joukkueen kesken pohtinut yhtään, että mistä se johtuu, koska niin kuin, sitten kun vielä loppukauteen tuo näpää, joka on voittanut Suomisarjan pistepörssin siinä, niin se on niin kuin, sehän on, siis te olette Suomisarjan, mä ihan vilpittömästi on sitä mieltä, että Suomisarjan tasoinen porukka ihan suoraan. No voi olla, joo, kyllä. Että se justi, että vaikka nimiä on joukkueessa paljon, niin se ei aina sitten kerro sitä, että miten se peli kulkee. Että hyvin me kyllä ollaan pelattu ja pelattiinkin, mutta sitten ne pienet asiat aina pelin sisällä aina ratkaisee sen suuntaan tai toiseen. Suolahdessa on aika kova buumi päällä tällä hetkellä lätkän kanssa. Sitten paikallisottelut, niin ne aika tiukkoja oli, mitä 4 peliä runkosarjaa pelattiin, 3 hävittiin. Olisiko ollut 2 maalilla. Niin tiukkoja pelejä ne oli. Tiukkoja pelejä, että tyhjiin taisi melkein jokaisessa tulla aina se viimeinen niitti. Tyhjään maaliin, mutta en mä tiedä. Se oli ailahtelevainen kausi siltä osin, että sieltä tuli niitä muutamia tilastotappioita niin sanotusti. Miten teillä Peltsarella kävi siinä? Siinähän oli yhden loppukaudestahan te nappasitte sen yhden päänaan siinä, mutta niin miten ne muut pelit päättyivät? No meille voisi käyttää tätä, että ne ei ehkä ollut niin tilastotappioita, mutta siis 4 pelistä se 1 kairattiin, se oli kyllä. Sanotaan, että aikamoinen vääntö, että kyllä siinä oli aika kova tahtotila kautta. Meillä nyt oli kauan alussa se, sovittiinkin porukalla, että molemmat pitää ainakin kerran voittaa. Ja Urhon kanssa tuli toisenkin kerran vielä sutkot lähellä, se yksi arkipeli, mikä pelattiin keskellä yötä. Mutta kyllähän siinä niin kun jätkien kanssa, kun pelasi, niin tasoero ja sitten se kokemus ehkä mikä siinä, että harvalla porukalla on niin paljon erilaisia variaatioita kuvioista. On aloituskuvioita keskialueella ja hyökkäysalueella ja tämmöisiä näin, että niissä me oltiin vähän helisemmässä kautta. Jätkät löi aika kovalla prosentilla limppua pussiin, kun se tuli se paikka. Että. Mutta molemmista se yksi voitto, niin se oli meille niin kuin iso juttu. Että varsinkin gladiattorit oli niin kuin paperilla niin paljon kovempi kuin meni. Se oli enemmän liigapelejä, mitä meillä oli divaripelejä meidän porukassa. Niin, no näin mä oon kuullut tässä, että tuolla kylänmiehet ties kertoo, että tuolla Vaajakoskella vaella ovien sisäpuolelle ja ulkopuolelle siinä, että että se on käytännössä se paikallisesti, että paikalliset joukkueet haluaa aina lähteä Peltsaritkin, niin gladiattorissa on aina se päätavoite, mitä lähdetään niin kuin sitten, että kunhan voitetaan kerran. Niin, kyllähän isointa lähdetään aina kaatamaan, että ennakkososikkia. Jep. Mutta se oli hauska pelikana ja vastaan, mikä hävittiin, niin taisi 2-1 päättyä. Joo. Meillä ei ollut yhtään jäähyä koko pelissä ja meillä oli yli 60 laukausta maalia päin. Ja Kopra oli siellä? Joo. Joo, Kopra se siellä oli. Miten meinaako muuten Kopra jatkaa vielä ensi kaudella? Eikö se ole liikunnalla opiskele? Joo, se on liikunnalla opiskelemassa. Kyllä me se yritettiin 4 pahvia tarjota, mutta ei se ainakaan vielä nimeä laittanut paperiin, mutta ei siis... Siis pirun nöyrä jätkä ja siis semmoinen fiksu ja ajattelee paljon, mutta ei se ainakaan vielä niinku hylännyt taikka pyytänyt siirtoa mihinkään, että
nöyrästi se tuumasi tälleen, että eihän nyt voi kävellä mihinkään tahansa Suomisarjaporukkaakaan sisään, vaikka minun mielestä kyllä herra ihan täyttää täysin Suomisarjapelaajan kriteerit, että toisessa mahtavaa, jos se jatkaisi pelikaaneissa. Mutta ei ole vielä tarkkaa tietoa. Kyllä. No miten sitten, ne oli oikein hienoja vääntöjä. Mä kävin kuuluttamassa toisen niistä, mikä oli se paikalliskamppailu siellä. Ja sehän tässä kakkosivarissa mun mielestä, että niin kuin, ja vielä sumarissakin, siis Suomisarjassa on parasta, että ei tiedä, vaikka peli on 0-5 viimeisen erään, kun lähdetään. Ne saattaa päättyä 6-5. Tai niin kuin esimerkiksi D tai D viimeinen peli, kun siellä oli, niin käytännössä paljon 0-3 oli tilanne, niin sitten oli kuitenkin 4-4 peliä jälkeen, ja sitten D kairaa siitä, ja puoli tuntia 300 ihmistä taputtaa Jyväskylän hallissa keskellä viikkoa, niin se oli mun mielestä niin mahtava ottelu. Mutta niin se oli myös se viimeinen kamppailu. Valitettavasti sinne en päässyt paikalle, mutta niin kuin, kyllähän teillä niin kuin hienosti kausi meni, se päättyi sitten juhliin, voitojuhliin tuossa. No siis playoffita oli, myöhän päästiin vikassa pelissä sitten tasapisteisiin Sukikon kanssa, ja maali Ekmanolle sitten siihen kakkosijalle noustiin, niin myöhän päästiin sitten, tai oikeastaan ne puoliväli-ihmajat, niin meillähän ei niitä ollut. Eli meillä oli viikko vapaa siinä, ja sitten katsoin siinä playoffeissa Suolahti Sukikaa vastaan kahdella kentällä. Kävi ottamassa 2 voittoa siitä, ja Sukikahan meille olisi ollut se mieluisampi, helpompi vastus niin sanotusti sitten finaalipeleihin, mutta kyllä mulla tuli vähän tippa housuun siinä, kun sai tietää, että Suolahti tulee sitten finaaleissa vastaan. Niin. Täytyy kyllä sanoa, että kyllä mekin silleen seurattiin sitä, että jos nyt puhutaan siitä, että mitä tuli seurattua tällä kaudella, niin kyllähän tämä DG kun loppui, niin tuli niin kuin katsottua, mulla oli päivitykset koko ajan päällä, että missä sitten liikuikin ja katselin, että missä ne pelit menee, telkkarista katsoin kaikki. Sama oli myös siitä, kun se Urho pelasi silloin sitä Sukikaa vastaan, niin mä seurasin niin kuin ihan koko ajan, että mitä sillä tapahtuu, että saataisiko se paikallisfinaali sinne, koska se teki kuitenkin tälle tämä kaudelle niin helvetti hyvää. Saatiin korona käytännössä ohi ja sitten saatiin uusi halli siellä ja kaikki muuta, niin se niin kuin mun mielestä oli vaan niin kuin oikea lopetus tälle kaudelle. Oli, ehdottomasti. Ja se oli meillekin kanssa se, että päästiin niin kuin lopettaa kaus sitten Suolahdessa 800 henkeä katsomassa. Jatkoajalle meni peliin, niin mun mielestä ei olisi voinut lopettaa kautta paremmin kuin voitolla sitten siellä Suolahdessa. Joo, ja tavallaan mekin sitä odotettiin, niin kuin, no mehän pelattiin ne runkosarjapelit teitä vastaan kotona, niin ne oli molemmat tyhjille katsomaan. Niin oli, et joo. Se oli niin kuin harmi tavallaan, että ne paikallispelit pelattiin tyhjille, koska ties, että niissä porukkaa silloin teitä vastaan, mikä hävittiin. Itse täytin 30 silloin ja oli kaupunki järjestänyt ilmaisen peliä ja melkein 500 katsoja oli silloinkin, ja sitten otettiin vielä Turpaan pelikaneelta, niin se oli niinku semmoinen... Kuulostaa jotenkin pahalta sun suusta tuo. Siinä rupes tuntuu siltä, että niinku Suolahdessa sitä porukkaa oikeasti liikkuu sillä hallilla ihan älyttömästi, kun niinku 500 tuommoinen marraskuun matsi rautaliigassa, niin ne on aika uskomattomia määriä. Sitten tietysti tämä loppuhuipennus tähän, tämä finaali 800 henkeä, ja voi sanoa, että ei ole, jos voi sanoa, että tappio harmittaa aina, mutta nyt ei niin kuin harmittanut läheskään niin paljon, mitä ehkä normitilanteessa olisi ollut, että kuitenkin kun näki se ihmismasson siellä, ja mä sanoinkin tuossa jollekin, kun kyseli, että miltä tuntui, niin mä sanoin, että aina kun Turpaan tulee, niin tikaarit lentelee katsomasta ja puukotellaan selkää ja haukutaan, mutta nyt porukka huutaa Urhoa siellä pelin jälkeen, niin kyllä siinä miettii, että missähän tässä niin kuin ollaan oikeasti, että onko tämä unta, ja varmaan niin kuin Laukaan jätkillekin niin aika unohtumaton tapahtuma. Mäkin täällä Jere taisi siinä aloituksessa jossain vaiheessa sanoa, että hän ei jännittänyt jääkiekkopeli ikinä näin paljon. Joo, se oli oikeasti niin, just ne 2 runkoisehna peliä Suolahdessa niin tyhjille katsomoille, niin oli kyllä mälesiä pelejä niin kuin pelata pelaajana. Siis niin kuin, tuntui, että se tunne puuttuu siitä pelistä kokonaan, kun siellä ei niin kuin Suolahdessa niin kuin väkeä katsomassa ollenkaan. Niin kuin, ei mitään niin kuin, sanotaan ääntä kuullut siellä katsomassa muuta kuin valmentajien huuot. Mutta sitten tuo finaali Suolahdessa, niin kyllä jänskätti itteenikin. Etenkin sitten kun jatkoajalle lähdettiin, niin se meni vähän sumussa. No joo, kyllä sen se vähän niin koittaa miettiä, että mitähän siinä pelissä tapahtui, niin pari kertaa pitää nyt YouTubesta katsoa, että mitähän siellä oikeasti tapahtui. Että, mutta aika silleen pystyi heittäytymään vaan peliin mukaan ja nauttia siitä, ja sitten vähän ehkä jännittääkin siinä sivussa. Silleen hieno tapahtuma. Ja sitten kun ne puitteet on silleen, että mä oon käynyt siellä pari kertaa pyörättää ihan oman poikani jääkiekon puolesta, niin kyllä täytyy sanoa, että se on niin fiksusti rakennettu halli, ja siellä on niin kuin todella hyvät puitteet tällä hetkellä niin jääkiekkoa harrastaa ja muuta. No, miten vielä oli teidän joukkueen niin tämän kauden onnistujat siellä, että
siellä, niin ketkä tulee niinku mieleen? Itsekin saa kehua tässä näin. No jos aloitetaan itsestä, niin henkilökohtaisesti niin aika nappikaus itsellä kyllä sitten tilastojen valossakin. Mutta sitten onnistujia, niin no saihan se Mikko, taisi voittaa pistepilssi aika ylivoimaisesti, maalipilssit ja muut siinä sitten playoffienkin osalta taisi olla myös. Niin. Maalintekijä siinä mielessä. Ja sitten puolustuspäähän, niin no Jokisen Jaakko, sitten Kajalaisen Antti, kaksi isoa ukkoa siinä, niin vaikea ohittaa. Ne nostaa ja sitten maalivahit tietysti, niin Sissosen Mika. Pelasi tosi hyvää kauan, taisi olla 9-12 senttiä. Kutakuinkin joo, taas jotain semmoista, kun mäkin kattelin tuossa, ja Vuorenmaahan tuli silloin D-stä. Joo, se tuli sitten siihen apuihin meillä. No, muut maalivahit sitten töitten ohella, niin ei aina välttämättä pääse sitten niin kuin paikalle. Niin oli sitten Matiaksesta hyvää apua kanssa, ja pelasi sitten myöskin hyvin. Miten teillä nyt sitten tulevaisuus tässä näin, onko teillä niin kerran viikossa jäällä ja muuta, niin onko tässä, pysyykö teillä joukkoja suunnilleen samana vai tuleeko vaihtuvuutta, onko mitään hajua? No aika vähän on hajua tällä hetkellä, että aika lailla pysyy samana, muutamia muuttujia sitten ja juttuja, mitkä on vielä avoimena, mistä ei tässä vaiheessa vielä viitti puhua. Niin siellä oli tryoutitkin tuossa noin, niin mä en tiedä, pitäisikö Kaupo Powerit vielä? Joo, taitaa olla nyt, että jäille saa tulla käymään sitten, että jos on haluja muuta, niin saa tulla käymään sitten. Mutta sitten ei tarvitse mennä pelikoon, niin ei kyllä sit nousee tie pystyyn meidän kohdalla. Niin. Mä et pitäisikö meidän käydä? Niin. Ovet on avoimena. Aika poliittinen vastaus. Kyllä. Miten puhuit, oliko teillä, unohin toi kysyä se, että miten se tässä nyt tulevaisuus on, että onko teilläkin, että aletaan keräälle riviä vai miten homma? No siis kyllä sitä on tarkoitus, mutta kyllähän se täytyy sanoa, että se kumminkin monella pelaajalla tällä hetkellä painaa, varsinkin joukkueen ulkopuolella, että mikä se on se pelikaani ensi vuoden sarjataso, että se silleen vielä vaikea vähän markkinoida sitä, kun ei itsekään tiedä, että onko se kakkonen sitten vai ei. Että. Mutta on siellä, tiedän kyllä, että Andersson ja Jukka on tehnyt kyllä tuolla taustoissa jo hommia, mutta nyt kun saadaan se liiton vastaus, niin sitten uskoisin, että saadaan se heti isosti käyntiin. Se kuulostaa hyvältä. Sitten vielä viimeisenä Pekkala. Tässä olet osallistunutkin aika hyvin keskusteluun, että käytännössä tietää, että tässä vaan, että no, mitä sun kommentit kaudesta? Meillä oli semmoinen perinteinen suolahtelunen kausi, että otettiin 2-3 voittoa alkuun ja sitten marras-joulukuun oli semmoista niinku taaperusta. Taettiin tippua jossain vaiheessa, en muista, oltiinko jopa ihan sarjan viimeisiä, mutta ainakin lähelle sitä. Ja sitten siinä joulun jälkeen, pikkujoulusaunan jälkeen, niin kaikki kääntyi taas ja muistelin, että tuossa laskin jossain vaiheessa, että emme joulun jälkeen taito hävitä kuin finaalien lisäksi 1 vai 2 peliä. Että siinä mielessä niin kuin, tosi nousujohtajana ja keväällähän sitä tietysti pitäisi olla kaikista parhaassa pelikunnossa sitten. Ja tietysti tuohon puhiin äskeiseen koronataukoon peilaten, niin täytyy tietysti meidän kiittää ehkä tätä kaupungin puolta, että meillä taas halli pysyy auki koko kauden ajan, että saatiin reenata. Välillä oli pelit paussilla, mutta niin päästiin sitten jäälle kuitenkin, että se oli niin kuin iso etu meille totta kai ja tietysti se, että siinä ei tullut semmoisia taukoja, että kuukausi vetää sohvalla lonkkaa ja mietitään, että milloinkohan pelaillaan. Ja varsinkaan kun niitä nyt on ollut niitä keskeytettyjä kausia tässä pari putkeen, niin onhan tämä ollut vähän semmoista rautaliigassakin, että mitähän tässä tapahtuu ja pelataanko playereita. Ja kyllä niitä jännitettiin tuossa ainakin meidän kopissa loppuun asti, että alkaako ne playerit ollenkaan ja saako niitä pelata ja milloin lyön taas ovet kiinni ja niin edespäin. Niin. Mahtavaa, että päästiin pelaamaan sitten loppuun asti. Ja tietysti se, tuossa äsken sivuuttiin sitä finaalia, mutta tietysti täytyy muistaa se välieräsarjasta sitä Sukikaa vastaan, niin siinä muistan, kun Leppävirralta lähdettiin silloin lauantaina, voitettiin se puolivälieräsarja ja itsekin sitten sunnuntaina koronatestin tein ja pisti joukkojen WhatsApp-ryhmä, että täällä on nyt 2 viivaa taulussa ja sitten rupesi tulemaan, että täälläkin on ja täällä ja täällä. Ja niitä oli semmoista 3-4 positiivista per päivä ja keskiviikkona pitäisi lähteä Suonen, jolle pelaa välierää ja sinne sitten raavittiin, olikohan niitä 10 ukkoa ja 1 maalivahti. Ja muistaakseni jätkät hävisi sen, en muista paljon, mutta aika pystyy, olisiko oli kuin 8-1 vai mitä se oli. Ja, niin kyllä siinä rehellisesti sanottuna niin voi niin kuin sanoa, että pikkuhiljaa ruvettiin vähän himokselta katselemaan mökkiä, että mihinkä lähdetään viikon päästä. Että ei siinä niin kuin
sitten sinne puski vielä muutamalle jätkälle norovirusta päälle, että se niin oli kyllä semmoinen viikko, että ei sitä niinku, se on niinku tässä vaiheessa voi naureskella, mutta kyllä siinä niinku usko oli koetuksella, kun ukko tervehtyi koronasta, niin sitten oli norovirusta ja kaksi peliä sitten viikonloppuna väänsi jätkät hienosti siinä. Se kotipeli voitettiin jatkoajalla Sukikaa vastaan ja sitten vielä sillä 10 äijällä sinne Liimataisen Kristiä hälytettiin pelastusopistolta Kuopiosta, ajeli suoraan sinne pelipaikalle, että saatiin ukko kehiin. Ja en muista milloin oli viimeksi käynyt jäällä ja Vainin kanssa Roope sama homma sieltä, että tuu nyt pelaa vielä, että kun ei riitä ukkoot muuta, että pitää antaa luovutusvoitto. Niin. Mä kattelin silloin sitä kokoonpanoa, mikä oli se Finhokkeista, niin mä kelasin sitä alaspäin, niin mä ajattelin, että kaksi kenttää ja mä kolmannen nelonen näköjään puuttuu ihan kokonaan tässä. No. Että ei tarvinnut mennä isolla bussilla. Ei tarvinnut ja oli tilaa kaikilla sitten kyllä bussissa. Ja... Niin pystyi lepäämään. Niin, kyllä. Joo. Ja sitten oli hauska, kun tehdään näitä kokoonpanoja tuonne Instagramiin ja Facebookiin, niin pystyi laittamaan niinku futiiksen avaus 11 siihen, että riitti paikat niihin. Mutta oli se aika uskomaton sitten, että se Sukikasarja sitten käännettiin. Kyllähän se niinku varmaan kertoo tästä sitkeristä, mikä tässä porukassa loppuviimeen oli. Ja sitten tietysti se, että saatiin sitten nuo huikeat finaalit vielä, että Laukassakin oli silloin keskiviikkona 250 katsoja, että ei sielläkään, en muista, että olisi koskaan ollut noin paljon porukkaa. Ei, että no en tiedä, oliko silloin kolmosen aikaa vielä. Joo. Silloin paikallisottelussa. Itse en silloin pelannut, mutta silloin taisi olla. Tavallaan oli hieno nähdä, että se porukka sitten liikkui siellä ja liikkui sitten taas sua lähes lauantaina, kun se kaikki huipentui sitten siihen. No oliko tässä sellaisia onnistuja, sä nostasit teidän joukkueesta? No kyllä itse voi nostaa niin kuin... Tietysti tässä nyt on veskareita kehuttu, niin kyllä minun on pakko kehua Pussi sen Jyriä, mikä tuossa meillä oli loppukausta ihan hirveässä liekissä. Että käytännössä se Sukikasarja varsinkin, niin kyllähän se sitä käänti omalta osaltaan myös. Sillä oli sitä 40-50 koppia niissä peleissä. Ja älyttömän ison stepin otti ton kauden aikana sitten taas siihen ykkösveskarin rooliin. Ja Sepä Vili, nuori onkohan 03 syntynyt pakki, toista omaa semmoista nuoruuden intoa sinne alkukauteen, että sitten harmittava loukkaantuminen siinä just siinä marras-joulukuussa, niin se oli pari kuukautta sivussa siinä ja taisi ennen sitä tehdä pari pinnaa per peli tässä kuitenkin pakin paikalta, että silleen sitä. Uskoisin, että jos vaan malttaa areenalla ja olla tuossa mukaan, niin voi vielä olla, että näkee jotain muutakin kuin Rautaliigaa tässä vielä tulee vielä vuosien aikana. Ja ehkä sitten tulokkaista, niin toi Kaasisen Jarkko tuli tuolta Nokian Pyry Akatemiasta tässä viime kaudella, niin mun mielestä niin kuin älyttömän iso johtaja sitten taas tulla hyökkäys päässä, että voitti meidän pistepörssin ja kuitenkin pelityyli on semmoinen aika rosoone, että pystyy myös hämmentämään ja taklaa ja isokokoinen kaveri ajelee maalille ja muuta, niin tykkään kyllä siitä ja tykkään myös persoonana, niin mitä se tuo tuonne koppiin sitten. Että. No meillähän oli tasa yksi kaveri, joka oli meidän suosikki sieltä Urhosta, nimittäin aina kun me lähdettiin palkintoa jakaa, me lähdettiin siitä, että jos Hiske Sakala onnistuu tekemään yhdenkin pystyyn, koska mieshän on niin kuin jääkiekkoilija prototyyppi, on se ulkonäkö ja se habitus on täydellinen. Joo, no me lähdettiin nyt, meillä oli Rikukassa, niin aina oli se, että onko Hakala kentällä, on se tuolla noin. Kävelyvauhtia luistelee ja heittäisi vikua siellä. Silvenonen pelasi muuten todella hyvän kauan mun mielestä, että semmoinen perusvarma siinä. Joo, ja sitten tietysti sekin mies, kun 10 vuotta on pelannut niin kuin silleen, että saa rahaa tästä pelaamista tuolla Ranskan maalla, niin kyllähän sen näyssä playerissa varsinkin näki, että ei sillä hirveästi kiirettä ollut eikä muutenkaan. Että kyllähän se niin kuin rauhoitti ja se lyötiin siinä alkukaudesta jo se tämän Sepä Vilin pakkipariksi, niin kyllähän siinä semmoinen duo oli, että mä vaikka Vilikin oppi sen kauan aikana pelkästään Riksalta, niin ihan älyttömästi uusia juttuja. Että. Onko se kuinka hiljainen kaveri, koska mä en niin kuin hirveästi nähnyt se koskaan puhuva aika kiroilevaa siellä kentällä. Kerrasta harmitti sitä sen verran, että se löi sille kevyesti mailla yhden nopeasti jäähän siihen. Sanotaanko näin, että sitten kun se puhuu, niin tulee asiaa, että kyllä sinä kannattaa kuunnella sitten. Ja, on se älyttömän hieno esimerkki tuolla kopissa kyllä. On, ja sitten mikä oli se Osenbrück, tai sen paita itse asiassa takana, niin se Osenbrück pelasi mun mielestä. Niin ne oli semmoista, mitkä mulle jäi niin mieleen sieltä teillä. No teillä on tietenkin karjalainen, ja sitten Pasoja on kanssa mun mielestä niin kuin suti menemään tuossa ihan komeasti. Niin, vähän unohin Rovaniemen. No niin kuin se on semmoinen, että kun sehän ei kanssa hirveästi niin kuin pidä ääntä itsestä. Että... No ei se jäällä, mutta kun on se taas sitten koppipersonaan, se on aika fyysinen ukko jopa, voi sanoa. Että... Nyt on viikonloppuna on päättäjäisreissu meille, mä veikkaan, että se on aika johtohahmoja siellä. Mihinkä vaikoske pelikartta lähtee päättäjäisreissulle?
No kyllä me lähdetään tuttuja turvalliseen himokseen tässä vasta. Alun perin tarkoitus lähteä Tahkolle, mutta tässä alkoi olla niin paljon työkuvioita jätkille ja kaikkea, että mentiin mahdollisimman lähelle, että saadaan suuri osa porukasta mukaan. Että se oli sitten se pääasia siinä. Ja meillähän oli silloin, kun 90-luvulla pelasin yhden puolikkaan kauan kolmostivaria 16-vuotiaana häkkipäänä, niin meillähän oli sitten niin vanhassa kun on Roseetissa ne päättäjäiset siinä Vaajakoskella. Ihan niin lähelle meijää. Kai ainakin 3 päivää kesti. ei ne kestänyt siinä. Mä tulin sinne päättäjäisiin sitten niin siinä ja mä olin 16 kuitenkin, niin legendaarinen Jouko Raasakka painaa sieltä siihen ovelle ja Poke venemies, venemiehen Jani oli ovella, niin venemies ei ollut venemies, kun jokimiehen Jani niin pysäytti siinä ja sanoi, että sä liian nuori tänne sisälle. Raasakka tuli sieltä ja otti olkapäistä kiinni. Hän on meidän kanssamme ja saattoi sisälle sinne. Kultaista 90-luvun ja rikos on vanhentunut jo. Mun mielestä se on vaan tyylikkäämpää ollut. No joo, olisi se ollut Rosetti, mutta ei nyt tällä kertaa passattiin Rosetti, että... Ja sanotaan vaikka sitten ensi kauden avajaiset siellä. Niin. Se olisi, siinä olisi muuten ihan mahtava. Mä voin tulla kyllä ilmaiseksi tekemään sinne juontokeikan, jos joukkue esitellään siinä, niin siihen karaoke-mikkiin voin tulla pamauttaa sen joukkueen esittely siihen. missä teillä oli päätöreissu? Me oltiin tuolla Nukaalla laskettelukeskuksessa 5 päivää. Laskettelussa? Juu, nimenomaan. Se oli pääasia. Se oli pakko lasketella. Meillä oli meidän mökkikompleksi oli siellä rinteen, niin kuin takarinteen puolella ja sitten ravintolat oli eturinteen puolella. Niin siinä joutui aamulla lähteä katoa mäen ylitä. Te kävitte kuitenkin niissä ravintolassa, ette lähtenyt aamulla hiihtämään? No piti siellä kaakaota käydä juomassa, kuumaa kaakaota. Munkilla, kun oli kiertänyt se hiihtämällä? Joo, kyllä. Hissillä ylös ja sitten pyllymäkeä alas. No mitenkäs Urho? Urho oli pääsiäisen tuolla himoksella kanssa, että niin kyllä mä siellä... Aika saatiin kulutettua ihan hyvin ja osaa jakso 3-4 päivää siellä olla, mutta kyllä itse 2 päivää oli ihan tarpeeksi. Sitten tuli kotia ikävä. No, mitenkäs nyt sitten, kun tästä paikalliskamppailusta puhutaan, niin täällähän kaikenlaisia juttuja liikkuu tuossa kaikista muusta ja tulee tämmöisiä jännitteitä tai muuta, niin onko siellä nyt oikeasti jotain jännitteitä tai kähinöitä ollut semmoisia, mitä on puitu myöhemmin tuossa noin, semmoisia juttuja mitä, niin onko siellä mitään, musta vähän tuntuu siltä, että kaikki tuntuu tuntevan toisensa. Että... Joo, kyllä se on, niin kuin kaikki sanotaan, jos ei tunne, niin tietää ainakin toisensa sitten, että sanotaan jäällä ei mitään jännitteitä kyllä ole ollut, että kovaa tietysti pelataan aina vastakkain sitten, mutta se jännitteitä sitten onko kaukalon ulkopuolella tai muuta, niin ei ainakaan pelaajien kesken mitään niin kuin sen kummempaa ole ollut sitten, että ihan hyvässä hengessä ollaan siellä jäällä ja jään ulkopuolella kyllä. Niin, että uskaltaa mennä tuon paikallispaariin käymään sitten. Uskaltaa, ja kyllähän mekin Suolahdessa ollaan käyty siinä pelin jälkeen pubissakin siinä päädyssä. Joo, ja kyllä tuon voi allekirjoittaa kyllä itsekin ihan täysin, että tavallaan jos jotain jännitteitä on, niin ehkä ne on yksittäisten persoonien ja yksittäisten ihmisten välillä sitten sillä taustoissa tai kentän ulkopuolella sitten. Että kyllähän niin kuin pelaajilla on. Tietysti tässä on näitä kaukaloita tallattu samoja aika pitkään monet ja on tuttuja kavereita joka jengissä, niin kyllähän se semmoinen kunnioitus on niin kuin jätkien välillä. Ja tietysti kesäjäitä pyöritään samoilla jäillä ja muuta, ja onko sitten minkä firman verkkarit päällä, kun tullaan hallille, niin ei sillä ole mitään väliä. Kyllä niin kuin itse näen se ainakin silleen, että se on ehkä sitten nimenomaan yksittäisten ihmisten ja yksittäisten persoonien jotain vanhoja kauneja, mitä ne ehkä kumpuaa sieltä jostain aina esiin. Ja tietysti se on sitä rikkinäistä puhelinta aina sitten, kun niin, nimenomaan siinä on monta hämmentäjää. Niin, ehkä se niinku sieltä sitten kumpuu. Ja totta kai aina kun pelataan pisteistä ja tuloksista, niin se sitten ehkä ottaa tunnevallan jossain vaiheessa, mutta kyllähän se sitten on silleen. Että... Ja katsomopuheet sitten, ne kioskipuheet siellä ilmaitoilla, ne on sitten ihan omia, ne on aina ihan paikkansa pitäviä sitten, mitä siellä kahvipöydässä ilmaitoilla jutellaan katsojien kesken, niin ei välttämättä ole ihan paikkansa pitäviä, mitä itse on kuullut. Niin. Joo, mä oon vähän samaa mieltä tässä, mä olen pakko jotain kysyä tässä, niin selvennetään, kun sen mä tiedän siitä, että sitä urhojaksoa, mikä oli tuossa noin, niin niitä oli aika paljon kuuntelijoita, niin mä en tiedä, että tällekin jaksolle, kun tähän kerätään kuitenkin tämmöisiä jyväskyläisiä, niin aika moni tulee kuuntelemaan tämänkin jakson. Niin toivottavasti. Kyllä mä uskon sen, ja sillä oli hyvä tämäkin asia, niin kuin sillä tavalla kuitetaan, koska niin kuin kaikenlaisia juttuja tulee liikkuu, ja mä nyt huuilleen nostan aina kädet pystyyn, mutta niin kuin, se on se, että... Ei se oikein kukaan lähde, vaikka sille joskus vähän leukaa heittää, niin aika harva siellä ottaa niinku tunteisiin. Että kyllähän siellä aina jotakin pikkusen leukaa ja jerryä heitetään, mutta harvoin se mitään pahaa. Niin, mutta
se pysyy kumminkin just siinä kunnioituksen rajoissa, että kyllä jos joku vähän törttöi yleen pelin aikana, niin kyllähän tämä muistutetaan, mutta harvoinpa sitä, että mitään se suurempia. Että useimmiten se menee, että nauraskellaan, kun vihelliset tulee, niin käy vähän jotakin tilanteita lävitä vaan ihan hymyhuulilla. Oi, ja sitten kun mennään, jos mennään tai kun mennään johonkin henkilökohtaisuuksiin, niin mun mielestä siinä mennään sitten liian pitkälle. Että sitten tavallaan semmoista että niin sanotaan jonkun perheestä tai muusta jotain, niin sitten ne, on, niin kuin, ne ratkaistaan sitten ihan muissa paikoissa joo, kuin näissä pöydissä. Että se on niin kuin, niin kyllähän ne niin kuin aina selvitellään sitten ja pitää reilussa hengissä selvittääkin. Että tässä kuitenkin fiksua porukkaa on niin näissäkin seurassa ympäristössä. Että, niin, että on meidänkään peleissä loukkaantua pelaajia. Ei, ja hyvin ainakaan vähän taisi tulla niin kuin muutenkaan ulosajoja niin kuin millään joukkoilla tällä kaudella. Niin kuin mistään taklauksista tai muista, että aika siistit oli niin kuin pelit muutenkin. Kyllä. Et sitä me harmiteltiin tuossa, kun kympit ja isot jäähdöt on vähentynyt niin paljon, kun meillä on aina tullut tapana, että se on sitten kaljalaatikossa päättäjäisiä, niin kun niin ottaa isoja jäähyjä, niin nyt on ruvennut vähentyä ne kaljat siellä päättäjäisiä, joutuu itse hommaan juomaan. Meidän piti niin sen Miiron kanssa laittaa tanssiksi. Me sovittiin jo joskus kauan aikaa sitten tuolla yhdessä ravintolassa, mitä Revolutionissa. Niin. Mutta sitten siinä oli, meillä se pelitahti oli niin kovaa, niin mä en jaksanut aina hippasille, ja sitten taas välillä Miiro oli niin väsynyt, niin sit se jäi puheasteelle, että oli teet puhetta, että tämä on viimeisellä minuutin jonkunnäköinen pystypaini, mutta onneksi jää ratkaisettomaksi, niin voi väittää, että olisin pärjännyt. Jättää ensi kautta. Jatkaako Miiro gladiaattorissa? Sitä kysyä tuolta suunta tai sitten Miirolta itseltä. Että no on se jäillä käynyt ainakin. No. Sanotaan näin. Kyllä. No kuinka monta kertaa viikossa niin kuin kakkosdivarijengit niin kuin reenaa yleisesti ottaa? Mulla ei itse asiassa kyllä mitään tietoa. No meillä on ollut 3 jäätä viikkoa oikeastaan niin kauan kuin Suolahdessa on kakkosta pelattu, että se on ollut semmoinen hyvä rytmi. Et sitten tietysti perheellisillä ja muilla on vähän semmoisia hiljaisia soppareita välillä ollut, että käydään 2 viikossa, mutta 3 kertaa viikkoa me on käyty. Mihinkä monen aikaan teillä yleensä ne on? Et onko se nyt se siinä vaiheessa, kun lapset on mennyt nukkumaan, eli 21-22? No meillä on itse asiassa Suolahdessa ollut aina se onnellinen asema, että me saadaan valita sieltä ne parhaat päältä, eli meillä on ollut 7-8 se vuoro. Aika loistukasta. Miten puhuin tätä? Ei voi kuin pyöritellä kyllä päät. Me olemme menty 2 kertaa viikossa ja nyt vahvat huhut kieri, että varmaan Juki taitaa vähän kiristää hihnaa, että se voi olla, että ensi kaudella mennään välillä vähän 3 kertaa, mutta meillä se on päinvastoin kuin Urholla, että me ei kyllä kaavita kermaa kakuun päältä, vaan me katsotaan sitten, mitä sinne lautaselle jää. Että siinä menee tuolla Jyväskylässä niin miesten tämä kilpasarja pelaaminen liigaa ja ne on itse asiassa liigaa lukuun ottamatta, niin se pitäisi 21.00 jälkeen alkaa vasta, mutta me saatiin onneksi pikkasen etua, että 20.40 päästiin aloittaa aina sitten jäät. Et kyllä se Tikkakoskelle, kun silloinkin meni, niin kyllä se aika myöhään meni nukkuminen sitten reenien jälkeen. Et mutta eikö se suomarikin tai reenata tuolla Jyväskylässä, niin eikö ne reenata kanssa ihan lepasta vuoroa? Aikanaan kun pelasi, niin se oli liigapelin jälkeen sitten jäälle sinne lämpimään offiisiin kaukaloon. Jatkoajan jälkeen vähän vajaa 10 siinä, kun pääsee jäälle. Kyllä, ja 3000 ihmistä on ollut hallissa, niin siellä on aika lämmin ja jää on aika hyvässä kunnossa. Mä katsoin, kun Riemu tuli kanssa jäälle tuon liigapelin jälkeen siinä, niin paitalla, kun sinne syöttörollia vetelee siellä, mä ajattelin, että näyttää se on. Niin, kyllä, mutta meillä mennään 2 viikkoon kanssa ja sitten 7-8 ohje. Kyllä. Miten tuo kesäreenit, onko teillä niin kuin millä tavalla mennään? Tuossa kuitenkin toisaalta harrastelijasaarista puhutaan aika lailla, niin monta kertaa viikossa vetää niin kuin kesällä sitten? No meillä on se 1 viikkoa jää tiistaisin ja sitten oma toiminen. Loput sitten siihen juhannukseen asti ollaan jäällä. Pitääkö päiväkirja oma toimisista? Joo, kyllä. Excel-taulukkoa ja lähetetään pääkootsille sitten muutaman viikon välein, että mitä ollaan tehty. Elokuussa punnitus sitten. Kyllä. Oli päivämäärä katsoa sitten, niin kaveri on ollut tuolla terassilla nähty. Olin Harjun portaissa ja siinä alapuolella. Pussikaljilla siinä. No, miten puhui? No, kyllä meidän olisi tarkoitus sitten, kun saadaan tämä monesti mainittu liittokeissi tästä nyt selviteltyä, niin olisi siinä tarkoitus vähän aikaa sitten mennä porukalla ja sitten kanssa tähän omaa toimiseen, mutta en tiedä mennäänkö ihan videovalmennuksella tai ihan videolle yleensä reenit vai että kuinka totiseksi se menee. Mutta kyllä me varmaan päiväkirjaa ainakin pidetään reenaamista sitten omaa toimiskaudella. Että no onko siinä niin kuin millä tavalla, kun onko nyt, niin kuin, jos nyt puhutaan silleen, niin okei, ensi kaudesta ei välttämättä oikeastaan kukaan tiedä, mutta onko niin semmoisia, että te kaikki jatkatte kuitenkin vielä tässä pelailuja vai onko jollain niin
semmoinen ajatus tässä vielä, että onko Puhakalla semmoinen ajatus, että nyt tämä riittää, tämä kampeaminen vai miten menee? En mä tiedä, kyllähän toi heti sai nuoruusvuosia lisää, kun toi gladiaattoreiden tryoutti oli, että mä olen mennyt, pitäisikö lähteä, mutta tota, kyllä toi Juki tuossa viime viikolla soitti semmoisen helpon 2 tunnin puhelun, niin kyllä mä jossain vaiheessa taisin sille sanoa, että enköhän mä vielä 1 kauden voisi jatkaa, että se olisi ihan vielä varmaan semmoinen realistinen. Katsoo sitten syksyllä, että mahtuuko porukkaa. Se on toinen kysymys. Niin joo, siinä voi tulla sekin, että auditoriossa kun luetaan joukkoja, niin voi olla oma nimi jää. Ja taas itku silmässä kotiin. Mm. Että. Niin, se desavu-ilmiö niin. 2000-luvun alkupuolelta. Miten Hakala? Joo, peli jatkuu kyllä ensi kaudellakin Laukassa. Miten sulla? Kyllä mä semmoisen hiljaisen sopparin. Meille tuossa viikko sitten syntyi esikoistytär, niin se ehkä vähän tuo semmoista uutta valoa tuonne elämään ja katsotaan, miten hommat lähtee rullaan, mutta jos nyt ei joka kerta tarvii vierestärsille lähteä Lappeenrantaan, niin mä oon Ylille luvannut, että kyllä mä vielä pelaan. Ai niin kuin teillä on valmentajakuvietkin siitä, siis niin kuin, tämä taas on seuraava kysymys, nyt kun sanoit tässä, niin kuka teillä siellä valmentaja nyt oikein on? No Yläisen Tuomo tuli tuossa, se itse asiassa hyppäs nyt samaan tien remmiin, että nyt mä, niin kuin sanoin tuossa alussa, että 2-3 viikkoa on nyt vetty 2 viikossa jäitä tuossa, että halus ja sitten porukallakin oli se tahto, että tehdään nyt naamat tutuksi kerralla sitten, että meillä hallista sulatettiin jää nyt toukokuussa sillä huoltotoimenpiteitä, niin sitten otettiin tuohon pääsiäisen jälkeen muutamat jäät ja nyt on 2 viikossa käyty peurungassa sitten, että huomenna on vielä viimeistä ja sitten lähdetään muutaman viikon kesätauolle ja sitten kesäkuussa jatketaan kerta viikkoa. Vähän semmoisella kesäjäämeiningillä, että ei välttämättä vetä ihan veremakuisuussa, että jaksaa sitten elokuussakin vielä. No miltä se on tuntunut? Mä yleensä tunnen ihan hyvin, kun me pelattiin samassa jengissäkin tuossa. Niin miltä yleensä touhu on tuntunut siellä? Kyllähän Ylli toi semmoista uutta virtaa siihen. Ja niin mä ainakin tykkään. Se on semmoinen sopivasti vanhan liiton jätkä. Ja sitten on kuitenkin käynyt sitä Jypin polkua siellä sitten niin kuin valmennuspuolellakin. Että niin. On sitten vähän uusia juttujakin tuua siihen. Ja uskon, että sopii suolahteen ihan älyttömän hyvin. Jos tulee koronapandemia numero 342 siinä, niin teillä ainakin veikkaisi, että siihen niin sentterinäkin menisi ihan hyvin vielä. Niin varmaan. Jalallahan se ei enää pärjää, mutta mä veikkaan, että tarpeeksi suoralla pääsen mailan, kun löydätte sille, niin kyllä se siellä lättyä tulee varmasti samalla tavalla kuin hokissa aikoinaan. Kyllä, se on, kyllä. Se on kyllä, siitä se on uskomaton kaveri sen mailansa kanssa. Nämä, miten teillä? Teidän valmennusduo, voiko jo julkaista, että... Eikö sehän julkaistu tuo Facebook? Joo, julkaistiin se jo. Se jatkuu samana siinä. Vai julkaistiinko se? En mä tiedä. Kyllä, eikö joku handshake ollut siinä, että niin kuin nyt jatketaan tuossa noin koskaan? Joo, kyllä nyt kun muistan, niin joo. Niin, mun mielestä se oli Facebookissa ja Instagramissa. Onko siellä mitään muutoksia tulossa sen taustajoukkoihin? No ei mun tietääkseni ainakaan ole tulossa, että huolto ainakin pysyy siinä samana. Että ja joukkueen johto? Joukkueen johto sitten myöskin mun tietääkseni kyllä jatkuu sitten samana. Että siinä on aika hyvä puukin nyt ollut tällä kaudella taustajoukossa ja talkoolaisissa, niin pitää hattua nostaa sinnekin suuntaan, että jaksavat sitten hommia tehdä. Niin. Joo, ja sitten niin kuin se, että kun mä tuli ensimmäistä kertaa, sitä täytyy antaa niin kuin tosi hyvät propsit siihen, että niin teillä näitä yhteistyökumppaneita on, kun se löytiin se lista siihen, niin mulla on oikeasti 2 vuotta tälleen näin luettavia siinä, että joutui niin ulkoa jo opettelemaan, että miten kyllä. Mä saan luettuna ne, että niitä on niin kuin löytynyt sillä tavalla sitä ympäröivistä seuroista. Niin kuin. On, ja se sitten tietysti mahdollistaa sen, että meillä on niin kuin Laukassa on fasiliteetit kunnossa sitten sen osalta, että pelaajia ei oikeastaan tekniikko keskitty pelaamiseen sitten sen osalta, että siellä niin kuin on tilat on kunnossa ja sitten hommat toimii pelipäivinä sen osalta, että on talkolaiset ja muut taustajoukot hoitamassa hommia, niin pelaajat tulee hallille ja hoitaa omaa hommansa ja taustat hoitaa omat hommansa sitten, niin se on tosi hyvä juttu. Kyllä. Mitäs Puhakka? No nyt tuli puheen valmentajista varmaan aika halleja. Joo, oli jo sellainen. Joo, se vähän poikkesi tuo tuosta. Mä jäin miettimään vaan näitä halleja. Mutta siis joo, kyllä se Anderssonin Jukka lupautui jatkamaan. Se on mahtavaa, että saatiin jatkumoa sille. Ja siis loistava valmentaja kyllä teki kanssa ihan hyvää, että tuli periaatteessa niin kuin pelikaanien ulkopuolelta nyt valmentajat. Siinähän aikaisemmat on aina ollut joissakin määrin kumminkin, tai aika paljonkin pelikaaneihin kytköksissä ollut. Että sitten kyllä mä uskoisin ja luotan siihen, että nyt sieltä olisi tulossa sitten jotakin vielä lisää tuohon meidän tohon organisaatioon, mutta en tiedä tarkemmin vielä mitä ne on, mutta Jukka ei ole valottanut vielä asiasta mulle, mutta uskoisin näin, että vähän porukka lisääntyy siellä
kopissa ja vaihtopenkin takana ja siellä taustoissa. Että nyt jännitellään, että miten ikinuori Jaska jaksaa vielä joukkueen johtajana. Että se on vielä Jaskalla mietintä aika päällä, että vieläkö se menee, onko se nyt sitten 23. kaus, kun se lähtisi sitten Jaskalla miesten joukkueen johtajana. Niin katsotaan vielä, että jaksaako Jaska lähteä. Kyllä. Tuo on aika järkyttävä määrä, kun kyllä miettii, että markka-aika on ollut siinä vaiheessa, kun Jaska on aloitellut nuo hommat. Niin, ja Jammu Viikki on tullut pelata sen, kun niillä taitaa olla joku sopimus, että ne vetää yhtä pitkään molemmat. Ei, kun se Jammu Viikki, ja se oli hienoa katsottavaa se listaus siinä, kun lukee pelikaanit. Ja siinä on niin hirveitä poikkeamia, mutta kai Jammukin jatkaa vielä. No toivottavasti, kyllähän pitäisi saa vielä kuopusporukkaa, että jaksaisi pelata. No kyllähän teillekin ikoinen, mites, onko Lasse käynyt vielä jäillä? Aritissa on. Niin. On, kyllähän, eihän se lähde. Sitten sille pitää aika painokkaasti varmaan sanoa sitten, että nyt pysy pois. Että. Mutta ei se niinkään, onko se siltä takatalvilta saa silmät kiinni sen tyhjiin sen maalin laitettua, niin kai se sillä jatkaa. Niin jo. Siis, sehän pelasi itse asiassa munkin mielestä, niin kuin, sehän pelasi vähän kautta taas jälleen kerran. Oi, ja on se sanonutkin tuossa, että hän on parhassa kunnossa ikinä, että ei se salibändiliikassa ollut ikinä noin hyvässä kunnossa. Joo, ei se oli mun mielestä... Se oli kuin ajokoira, kun sitä niin näki tuossa ja muuta. Ja muutenkin ihan hyvällä sykkeellähän se on painanut. Taitaa reenatakin vielä. Kyllä, se ainakin reenivideoita laittelee. Eikö se taklannutkin tällä kaudella? Siitähän oli monesta eri kuvaa kuin musta videonkin, kun se veti jonkun ihan kylmäksi. Joo, se jonkun klipi otti tästä omasta taklauksesta. Kyllä se sitä jakeli tuolla sitten. Ja, mutta se oli hieno nähdä, että se ei itse hajonnut, kun se taklasi. Kyllä se... Mutta siis onhan se semmoinen ikänestori tuolla, että kyllähän se omalla tekemisellään tuo kyllä sitä virtaa tuonne meille muillekin, että onhan se niin älyttömän touhukas kaveri. On se, touhukas on nimittäin hyvin sanottu, että se on niin sattuja tapahtumisia. On. Ja totta kai se on, niin kuin Lasse on tuonut sitten meille myös tuon niin kuin seuran puolelta aika paljon tuohon lisää niin kuin myyntimarkkinointiakselille, että kyllähän se niin kuin siinäkin puolessa on sitten ja tavallaan tuossa somehommassa ja muussa, niin auttanut siinä aika paljon. Ja. Meillähän on niin semmoinen yleinen kysymys on tässä näin ollut, mitä on pohdittu tässä näin, niin onko sillä omaa kuvaa siellä peleissä, koska ne on aika hyvin otettu aika täydellisesti aina ne klipit siinä. Ei ole, mutta se on ollut hauska ilmiö uuden hallin myötä, että siellä oli muistaakseni parhaassa pelissä oli 4 vai 5 eri ammattivalokuvaajaa paikalla, että sitten niitä kuvia vaan rupeaa tulee ja mietitte, että kenenköhän kuvia tässä nyt julkaistaan vai julkaistaanko nämä kaikki vai mikähän tässä on, että se vaan niin kuin on jotenkin eskaloitunut se kuvaajienkin touhu, että ne tykkää tulla. Onhan se nyt tietysti kuuvat puitteet ja hyvät valaistukset ja muut, niin nekin saa hyviä kuvia siellä ja muuta. Niin aika siisti juttu, että tavallaan mekin voidaan sitten käyttää niitä omassa markkinoinnissa ja ne, ketkä laittaa omaa Instagramiin niitä, niin sitten voi käyttää siellä. Niin. No niin, hakkaale. Sitten tässä kiinnostaa niin kuin kaikkia varmaan se, että teillä on siellä yksi kaveri, joka on hakannut KHL:ääkin, niin onko siellä... onko sillä sopimus ensi kaudesta? Meinaako se jatkaa vielä? Pelaako kotipelit vai rupeako jäähdyttelemään vai mikä on meininki? Mulla ei ole mitään hajua, pakko sanoa. Ei ole mitään tietoa siitä. Toivottavasti jatkaisi. Mikä sitten rajatolle tulee kumminkin, että sä voi kävellä joukkueeseen? No mä en tiedä, kun mä en ole kauan jälkeen jäähallilla vielä käynyt. Niin nyt jätkällä on varma paikka siellä, niin ei tarvitse käydä. Niin, kyllä. Mutta en tosiaan tiedä. Toivottavasti jatkaisi ainakin. Että se tuo kanssa aika paljon tuohon meidän joukkueeseen. Niin. Sitten kokemusta ja muuta, että se on kyllä viimeisen päällä ukkeli. Mites kuitenkin kun se näpä tuli sieltä loppukaudesta ja sehän nyt on semmoinen niin kuin, mun mielestä niin kuin late boomeri ja sehän pelasi tosi hyvin siinä. Niin meinaako se jatkaa vielä vai mitä? No sitä sekin, vai onko se kuuluu se näpä, että sitten saattaa ilmoittaa syksyllä, tässä mä nyt oon? No se on kans vähän semmoinen, että se saattaa syksyllä sitten ilmantua hallille, että tälläkin kaudella mitä se loppukaudesta tuli, niin tuli 10 minuuttia ennen jäätteen alkua aina hallille, laittoi kamat päälle ja 5 minuuttia jäätteen jälkeen oli lähtenyt, että se on näpää, että se on vähän taiteilijasielu kentällä ja kentän ulkopuolella. Mites jos nyt puhutaan silleen noista yleistä treenaamisesta, jos pari kertaa viikossa treenit, niin onko teillä niin joku oma ohjattu joukkueen lämpö siellä tai joku muu vastaava, että pitääkö olla tyyli? Tuli tuosta näpähommasta mieleen. Että no ei ole, että meillä kyllä pelaajat on kaikki pelannut niin kauan tätä, että osaa lämmät hoitaa sitten itse ennen jäitä, että on sitten lämpimenä ja kunnossa, niin ei ole mitään ohjattua oheistoimintaa sitten ennen eikä jälkeen jäitä. Kyllä.
Mites muilla? Onko teillä mitään sellaista? No ei ole meilläkään. Kyllä meillä niinku pääasiassa se on ollut sille tuntia ennen reeniä oltaisiin hallilla porukalla ja katsottaisiin siinä jotain palaveraamisen aihetta on, niin jutellaan siinä sitten. Mutta siinä osaa käy pelaa futista ja osaa käy lenkillä ja osaa käy puntilla ja osaa juo kahvia. Että se on sitten ihan jokaista itsestään kiinni ja tietysti ikää kun tulee, niin mielellään sitten ehkä tekeekin jotain, niin ei ole ensimmäisenä nivuista pamaahan, kun painaa sinne jäälle johonkin kiertoharjoitteluun, niin ehkä sitä osaa arvostaa myös sitäkin, että joskus kannattaa venytellä. No oli niin yleinen vastaus, mitä itse teet silloin? Laitatte tigerille, niin mennyt tienivuuseen ja... Ei, kyllä meillä on hyvä, meillä on tullut siinä koulun vieressä, niin siinä on sellainen futishäkki, mitä on tullut noihin koulujen pihoihin. Niin siinä on aika, voin sanoa, että aika intensiivisesti pelit välillä, kun sinne lyö, muun muassa tämä Kaasisen Jarkko, kun sinne lyö rymistelemään, niin välillä mennään kovempaa siellä kuin kaakolossa. Miten puhi? Miten lämmöt? No kyllä täytyy tuohon nivushommaan lähteä kanssa mukaan, että kyllä ainakin itse joutuu ja nykyään vähän jotakin jumppailee, että kestää paikat, mutta meilläkin se on, ukot käy duunissa, niin jotkut tulee suoraan töistä, niin se välillä se on tämmöistä näpätyyppistä, että 10 minuuttia ennen jäitten alkoi ne tulee, kun ei kerkeä aikaisemmin, mutta kanssa sama se tunti olisi hyvä, mutta siinä ymmärretään kanssa joukkueen kesken, että parempi, että tulee hallille, kun ei tule ollenkaan, jos töitten kanssa tekee tiukkaa, että ja vanhemmat ukot treenaa tai lämmittelee vähän enemmän ja nuoret ukot on verran vetreitä, että niitä ei tarvitse lämmitellä. Että. Mä oon näkevinäni kerran, oliko toissa kaudella, mä näin kuminauhon kanssa sillä käytävällä. Joo, se pitää. Siitä on tullut jonkun verran kuittia. Se on semmoinen vihreä joltakin pilatestunnelta mä sen varmaan kaivoin matkaan. Niin. Nivuusia sillä auotaan. Tässä pari kautta putkeen paukku nivuset, niin se alkoi vähän kyrsimään, niin täytyy tehdä jotakin sillä asialla. Miten tuossa kakkostivarin joukkueesta niin yleisesti puhutaan tällä ja se on niin sillä tavalla periaatteessa harrastus ja muuta, mutta onko, siinä, niin kuin, onko teillä, kun te olette kuitenkin tahkonut kohtuu kauan sitä, niin onko tullut semmoisia, että niin jengi on lähtenyt pelaamaan mestikseen tai johonkin muuhun tuossa noin niin semmoisia pelaajia? Tuleeko mieleen? Tai johonkin semmoiseen niin NS käytännössä kovempiin sarjoihin? Meillä kävi se yksi juniori tuossa viime kaudella, se Marttisen Jyriin, se vissiin lähti vielä. Tällä kaudella se pelasi jossain ja muualla, että se taas lähti jollekin ulkomaan visitille. Tai se lähti itse viime kaudellakin, se ostettiin meiltä pois, että, tai ostettiin, siirti pois, mutta kumminkin, että, mutta eipä sitä ainakaan tuu mieleen hirveästi tämmöisiä, ketkä olisi niin kuin no ei, jos se ei tämmöisiä poikkeuksia nyt koronan takia, mitä on sitten pelaillut tuossa, niin kuin Pitkäseri kuoli meille silloin toissa kaudella ja lähti nyt sinne Hollantiin ja Vesalaisen Vili oli ja lähti Ruotsiin sitten sen kauden jälkeen, mutta semmoisia just tavallaan just niinku tää Sepä Vili, mikä nyt nuorena kaverina tuli Jypistä vähän niinku paluumuuttajana takaisin kokeilee aikuisten pelejä meille ja sitten toivottavasti löytää sen kipinä uudestaan lähtee vielä kokeilemaan. On se sitten D-kiekko tai Keupa tai mikä tahansa korkeamman sarjatason porukka, niin mä veikkaan, että sillä rahkeet riittäisi vaan kun saa vähän miesten pelejä alle, niin. Mutta ei se, mun mielestä tuo kakkosen taso on tällä hetkellä semmoinen, että ei se mikään poissuljettu ajatus ole, että sieltä ei joku lähtisi. Mä allekirjoitan tuon kanssa. Että. Joo, no meillä oli tuo Luomala Ellu maalivahti, niin se oli syksyllä meidän mukana, mutta se meni sitten T-kiekkoon. Se oli T-kiekossa maalivahti. Joo, eikö mä tiedä, mutta olihan teillä sitten tuo alkukaudesta tuo Mikko tuo... No Vatti Virtanen. Niin, Mikko. Joo, Virtanen. Joo, no se oli alkukaudesta mukana, sitten se lähti sinne Jyssyn kanssa, lähti samaan joukkueeseen. Sinne Kainiin. Joo. Se oli siinä, mutta mä aktiivisesti etsinytkin pelipaikkaa sitten, katon muualta, niin tuossa kakkosessa sitten se aikaa pelannut, että semmoinen Pekkalan se noin poikkeustapaus sitten siinä, että ei niin kuin voisi sanoa, että nousee kakkosesta jonnekin muualle, vaan että kun on jo niin pelitaitava pelaaja, että... pääsee sitten pelaamaan ammattilaiseksi, puoliammattilaiseksi muualle. Mitenkäs sitten semmoinen kysymys, että niin kuin, miten te kakkosdivari on teidän mielestä nyt niin kuin muuttunut, koska nämä sarjathan on muuttunut ihan hemmetisiltä tässä vuosien saatossa, niin miten teidän mielestä niin kuin kakkonen on muuttunut? Kuitenkin te olette niin kuin, silleen, että niin kuin, onko se tullut nuorempien sarja vai onko se niin kuin semmoisia vanhoja jäähyttelijöiden sarja vai onko se niin kuin mun mielestä se on vähän semmoinen sekaisin on kokemusta ja sitten nuoret, mutta että taso on mun mielestä noussut, ainakin meidän lohkossa, niin on aika tasaisia pelejä, että pelit menee aika paljon ristiinkin sitten, että johtuuko se sitten tästä, että
Mestiksestä ei pysty nousemaan ylöspäin, Mestiksessä ei saa niin hyviä korvauksia sitten, että se on sama, että saat sä siellä se, mitä siellä nyt maksetaan, onko 800 kuukaudessa käteen sitten, että pelaat sä Mestistä sillä vai metsä kakkoseen pelaamaan sitten ja käyt töissä siinä samalla. Niin. Et mun mielestä se on se pääsyy siinä, että taso on ehkä noussut kakkosessa, että tulee vähän noita joukkokeenempiä pelaajia sitten kakkosenkin pelaamaan paljon. Ja varmaan itse tietysti nyt kun pelannut niin kuin Hämeen kakkosta ja sitten nyt tultiin tähän silloin muutama vuosi sitten tähän Savokarillaan takaisin, niin se Häme oli semmoista, siellähän pelit päättyi niin kuin 10-12. Nämähän on niin kuin oikeita jääkiekkopelejä, nämä Savokarillan pelit. On 4 kenttää jätkiä joukkueella ja siellä oli pari kenttää ja mentiin johonkin Tampereen hikihokia vastaan sentteriareenaan pelaan lauantailtaina 20-45, niin siellä ei ikinä tiennyt ketään sillä vastassa. Että se oli niin kuin semmoista. Se oli niinku oikeasti höntsälätkää, toki sitten Tampereen talousalueena semmoinen, että siellä niinku oli taitavia jätkiä kyllä oikeasti. Mm. Mutta tavallaan ei sillä niinku ehkä jääkiekon kanssa ollut niin paljon tekemistä kuin mitä tämä on tämä Savokarilla. Ja kyllähän tuossa niinku katsoo näitä nimilistoja, niin kyllähän siellä niinku semmoisia kokeneita pelimiehiä on ihan älyttömästi. Mutta tavallaan no joku Lahden Miikakin, kun ei se tullut silleen, että se on 5 vuotta ollut pelaamatta ja sitten se tulee pelaa. Että se tulee suoraan käytännössä. Se oli siellä Keski-Euroopassa toisessa kaudella ja niin hyppää sitten tuohon, niin ei se niin kuin jäähyttelemässä ihan täysin ole. Ja tietysti varmaan luonnekin on Ramilla semmoinen, että ei se tuonne itseestään pelleä lähde tekemään, että niin haluaa antaa kaikkensa. Että kyllähän se semmoinen, niin kuin Olli sanoi, niin varmaan semmoinen miksaus nuoria jätkiä ja sitten kokeneempia kavereita. Mutta mun mielestä se on niin kuin jääkiekkoa verrattuna esimerkiksi nyt näihin muihin lohkoihin. Joo. Toki en ole nähnyt kuin se Hämeen ja osittain tätä Keskimaan lohkoa, mutta siinä mielessä. Niin mielenkiintoisia tietysti tuossa Suomen kapissa pelattiin sitä Kurikan porukkaa vastaan. Niin kyllähän siinä Kurikkakin mun mielestä pärisi aika hyvin siinä niiden lohkossa nyt tällä kaudella. Niin aika hyvin niille pistettiin. Mentiin sitten silloin jatkoon ja päästiin sitten riemua haastaan tuossa Suomen kapissa. Joo. Niin. Näkisi, että hyvä taso on. Varmasti niin kuin kaikissa sarjoissa noussut se taso ja tietysti nuorentunutkin. Vauhtiahan tähän on tullut lisää. Silloin kun 15 vuotta sitten tuli pelaan kakkosta ensimmäisen kerran, niin se oli semmoista seskelua ja jatkettiin röökiä kopieissa. Ja, se on varmaan se, että kyllähän tämä, niin kuin, tämä on glamuuria verrattuna siihen, mitä se silloin oli. Että. Silloin kun mäkin pelasin puolikkaan kauden, niin meillä kävi puolijoukkoja spadulla sillä ulkona, niin kesken peli-imaisemassa. Joo, ja semmoista bussireissua ei ollut silloin, kun tuli 15 vuotta sitten edustusjoukkoissa, missä ei olisi niin kuin veetty oikeasti ihan päätyä sitten lauantai-iltana, kun tultiin jostain Lieksasta illalla. Niin se oli aina, mä muistan silloin tuli, ja se oli niin kuin sille porukalle sellainen pitkän pullon reissu, että kontaten bussista pihalle ja kamat kuivuja paariin, ja niin kyllä se oli 18-vuotiaille jätkälle niin aikamoinen kulttuurisokki, kun tuli ensimmäistä kertaa, mutta se ei tänä päivänä ole ihan sama juttu. Niin, ei se. Me muutenkin tuo kulttuuri on muuttunut. Mä, niin kuin, mä olen sen kannalla, että niin kuin, urheiluna. Ja. On, kyllä. Mitäs puhe? Onko kaikki jo sanottu tästä? En mä tiedä, ehkä sen mä sanon tuohon vielä lisäksi, että just semmoiset ihmiset, jotka ei niin kuin, enää ole kiekkoa seurannut vuosiin, niin ne naureskelee aina divarille, että se on ihan puulaakin vankilasarja, mutta just se, että on se mun mielestä kehittynyt hirveästi sen suhteen, että niin kuin Samikin sanoi, että se on niin kuin jääkiekkoa kautta. Siinä nykyään joukkueet pelaa sarjan pisteistä ja jotkut ehkä vähän omista pisteistäänkin, mutta kun joskus muistelee kanssa nuorempana, että siellä pelattiin siitä, että kukaan vetää kenetkin levystä läviten, niin se oli kovin jätkä. Että se on hieno nähdä, että just että ei ole paljon ulos ja loukkaantumisia, että on se kehittynyt hirveästi. Ja onneksi nyt on niitä nuoria ukkoja löytynyt siihen, että sitten kun minä ja Samikin jossain vaiheessa sitten tuossa 20 vuoden sisällä pistetään hokkarin taulaan, niin siellä on jotakin jatkajia sitten vielä, että se ei kuivu kasaan sitten, että kun ikäpolvi lähtee pois sieltä. Joo, ja mä tuossa ennen sitä viimeistä finaalia sanoinkin kopissa, kun pumpattiin porukkaa siinä, ja monesti kuullut sen sanon, että se on vaan kakkosdivaria, niin sanoinkin, että 800 ihmistä ei tule katsoa vaan kakkosdivaria, että kyllä siinä jotain. Aika napakasti sanottu. Siinä varmaan mä veikkaan, että siellä niinku, kovimmatkin puhujat vähän aikaa mietiskeli, että ne. Kyllä. Paljon striimissä katsojia? Siitä ei ole tullut. Siellä oli varmaan sellainen 700-800 parhaimmillaan, yhtä aikaa linjoilla.
lähetyksiä. Tonni 500 ja parhaimmilla striimiä saattaa katsoa enemmän kuin yksi. Et kyllä tuossa niinku katsoa esimerkiksi sitä mestiskarsintaa, mitä DGK pelasi, niin siellä oli kuitenkin semmoisia suht perinteikkäitä seuraa kuin KV ja Sapko ja Pelitot ja kumppanit, niin paras katsoja kesken oli 350 siinä sarjassa. Pelattiin oikeasti noususta. Niin. On tässä jotain. Ei siellä kupittaa lakaa kauheasti ollut. Ei, katsojia tutoon pelissä siellä. Ei siellä. Ja sitten vastaan, niin ratkaisevassa, kaikki kunnia DGK:lle, mutta niin ratkaiseva finaali JHT:tä vastaan. Niin 386. Joo. Halli olisi mahtunut enemmänkin. No kun mä sitä siinä mietin, että niin kun vappu oli tulossa pari päivää ennen. Ja sekin on kanssa semmoinen sarja, se sun humari vielä, että siellä sattuu ja tapahtuu. Niin kuin mä alkuun totesin ja muuta, niin mä olisin toivonut, mutta mä, niin kuin, tämä on tosi hieno juttu, että se on niin kuin mun mielestä sellainen kansallinen teko siitä, että siellä teillä finaalissa niin oikeasti se oli se halli, niin kuin tämä lähes täyteen myyty. Että niin kuin se oli tosi hieno juttu. No jätkät, me ruvetaan kohta lopettelemaan tässä näin ja muuta, mutta niin kuin, mitenkä te näette tämän tilanteen siinä, että mun on oikeasti pakko kysyä tämä, että okei, te olette tahkanut nyt tämä kakkostivarja silleen niin kuin kovasti, ja tässä nyt ollaan semmoisella puolihuumorilla tietysti veitty tämä homma läpi, mutta jos täällä olisi semmoisia jotain aajunnoja, jotka nyt niin kuin miettii sitä, että niin kuin lopettaisiko nytte, pistäisikö niin kuin hanskat naulaan tuossa noin, vai lähtisikö vielä pelaamaan tuonne, niin mikä teidän viesti on siinä? Aloitan Puhakasta. No, kannattaako vielä lähteä? Tästä pilkäsilmäkumasta puhumisesta, että kyllä tässäkin pelikanssista paljon heitetty herjaa ja just vaikea kaos on taustalla, mutta kyllä mä niin kuin pian kumminkin pelikaaniakin ihan siis vakavasti otettavana seurana kautta sen suhteen, että se on nuorille jätkille siinä hyvä puoli, että esimerkiksi gladiattoreihin, niin sinne ei ihan noin vaan kävellä mihinkään ylivoimakenttiin, että siellä on aika kovaa tekijää ja Urhossaan kanssa, niin taas meillä on niin kuin nuorille jätkille tänäkin vuonna paljon nuoria jätkiä, ne pääsivät pelaamaan YV:tä ja niin kuin sai sitä roolia, että siitähän se kehitys tulee. Ja varsinkin nyt kun tämä koronamylly saataisiin tästä alta pois, niin pystyttäisiin lähteä, ja tarkoitus on lähteäkin ottaa näistä kahdesta seurasta mallia, että lähdettäisiin myös niin kuin jää ulkopuolella vähän kilpailemaan. Että kyllä mä suosittelisin, että jatkaa, koska mukava harrastushan tämä on, ja sosiaalisestikin aika tärkeä ainakin itselle, että näkee jätkiä, ja näkee just iso jätkiä, ketä ei näe niin kuin siviilielämässä muuten. Että ehdottomasti kannattaa jatkaa. Nyt täällä on tosi hyvä tarjonta, vielä jos mekin saadaan säilyä siinä sarjassa, niin se on todella nättiä palata tuttuja ukkoja vastaan paikallispelejä, että ehdottomasti kannattaa jatkaa hyvää harrastusta, vielä kun se on mahdollista. Kyllä. Jossain vaiheessa ikä tulee vastaan ja sitten ei enää pysty. Niin, kerkeä kuitenkin pari kertaa viikossa pääsee niin kuin jäälle ja sitten vielä peli päälle siihen, niin se on niin älyttömän aikaa vieväkään puhua. Ei, ja sitten kun joukkueet on lähellä, kun mekin palataan sitä omaa pikku minisarjaa, niin ei ole jokainen reissu, ei ole Imatralle ja Lappeenrannasta. Nyt mekin käytiin niin kuin Lappeenrannassa kerta. Sama homma meillä, että se on sitten ehkä se kääntyy sitten niinku kivan puolelle, että pääsee pari pitkää reissua vetää jätkin kanssa ja sitten jos se osuu vielä semmoinen, vaikka äsken sanoin, että joka reissu ei enää sitä kaljan vetämistä, mutta silloin jos se kaksi kertaa kauteen käyvää jossain pitkällä reissulla ja lauantai-ilta ja syysaurinko paistaa, niin on se kiva jätkin kanssa muutama kalja sinne. Bussissa karaoke vehke, niin kyllä. Ei ole vielä, mutta katsotaan saadaanko. Hakala. Joo, no siis se, että jos miettii sitä niin kuin omaa pelaamisen jatkamista, niin kakkonen tai kolmonen sitten, niin todella hyvä vaihtoehto siihen, että ainakin lähtee sitten pelaamaan, jos se niin kuin oikeasti tuntuu siltä, että se ei olekaan sitten enää se oma juttu, että mulla ainakin se pääsy, minkä takia niin kuin pelaa, niin mitä puhuisikin sanoo, niin pääsee sinne hallille jätkien kanssa pukukoppiin ja muuta sitten, että onhan se niin kuin tulee sisältöä elämään sitten. Että kyllä jos sä oot ajunut ja asti pelannut lätkää ja sitten päätät lopettaa seinään siihen, niin kyllä siihen niin kuin jää tyhjiä sitten siihen elämään. Että tietysti jos sulla on työt ja opiskelut ja muita suunnitelmia sitten jo mietitty valmiiksi siihen, niin se mutta ehdottomasti niin kakkosdivisioonassakaan se aikaa paljon vie se pelaaminen, että sitä pystyy töitteen ja opiskelujen ohessa tekemään, niin ehdottomasti kannattaa jatkaa ajunujen jälkeen, jos se on mietinnässä. Kyllä. Ja sitten kun nykyään vielä on se tilanne, että näitä pelipaikkoja on vähän niin kuin enemmän, että sitten jos miettii, niin eikö teillä ole siellä Urholla kakkosjoukkoja vielä? Joo, kakkosjoukkoja vielä sitten, että siinä tavallaan pystyy, niin kuin, jos tuntuu, että se aika ei riitä edes siihen kakkosdivaariin, niin pystyy sitten hyppää vaikka sinne kolmosdivaariin pelaa. Että siinä on niin kuin vaihtoehtoja on kyllä. Ja yleisestikin, niin kuin jatkat tuossa sanoo, niin kyllähän tässä seudulla on niin kuin
tasokasta lätkää tarjolla monessa seurassa, että on niinku Suomisarjassa ja on kakkosessa ja kolmosdivaarissa ja tota, niin että ei tällä niinku lopettaa ei kannata sen takia, että ei olisi pelipaikkaa, että ne löytyy ihan varmaan. No joo, ja sitten jos ei ole se nyanssihokin liikaa mennä lyömään tuonne sunnuntai-iltana 22.30 Ristomaan Rangersia vastaan, ei kypärämään Rangersia vastaan, niin jotain Mäkin Matin mahtiankkoja vastaan, niin se on niinku ihan hyväkin vaihtoehto. Että. Kyllä, no en tiedä. Mulla ei oikeastaan niinku muuta silleen. Mikä on ensin, oletteko miettinyt ensi kauan tavoitteita millään tavalla tai mitään muuta tuossa niinku sillä tavalla? Onko ollut, onko mitään ajatuksia sen suhteen? No, pelaamaan pääsee ja okei, joukkoita rakennetaan tällä hetkellä, mutta tota, niin, onko, se, onko siellä ollut mitään puhetta kavereiden kesken vielä, että mitä tehdään? No ei, kyllähän meillä niinku, sen verran voi sanoa, että runko säilyy tosi, tosi hyvin samana, että tota, muutama lopettaja siinä nyt on, mitkä sitten on kiikunkaan kuin ollut tässä pari vuotta ja tietysti tuommoisten koronavuosien jälkeen takki aika tyhjä varmasti, niin, niin, mutta sitten tuli jotenkin, on niistä sitten tiedotellaan lähempänä kauden alkoa, mutta kyllä niin kuin Ylli on tuonut siihen semmoista varsinkin nuorten pelaajien imua tavallaan, kun se on kuitenkin siellä Jypin touhussa ollut pitkään mukana ja sitten taas on nimeä siellä ja tavallaan se on signaali ehkä tavallaan sinne Jyväskylän suuntaankin, että Suolahdessa niin kuin halutaan mennä eteenpäin ja ottaa se steppi mahdollisesti sitten jonkun vuoden aikajänteellä sitten mahdollisesti kohti Suomisarjaa. Ja, mutta silleen niin kuin monesti on sanonut, että viisaa askeli, että ei sinne lähetä hissijoukkueeksi sitten, että lähdetään kokeilemaan vuodeksi ja todeta, että ei tässä tullutkaan mitään ja tullaan taas takaisin ja rahat on mennyt ja pahimmillaan otettu velkaakin ja niin poispäin. Ja tota, niin, en mä tiedä, ensi kausi katsotaan mitä tuo tullessa. Ylli vähän tota, se, mä tuossa sanoinkin Rintamaan Jaskalle, että Ylli pilasi meidän finaalit, kun se sanoi ennen finaaleja, että koittakaa jättää sitä, eikö itse asiassa ennen playerit, että koittakaa jättää vähän nälkää ensi vuotenkin sitten. Ei sitten menty päätyy asti, mutta tota, tavallaan hyvähän tuosta lähtee ja virtaa on kyllä sitten varmaan monellakin jätkällä jatkoa. Mites gladiattorit? No. Onko se sumari nyt ensi kaudella jo tuossa se tavoite vai mikä? No sehän tota, katsotaan sitten ensi kaudella sitten, että mikä on pelaajien ja sitten taustajoukkojen halu, että lähdetäänkö nostaa joukkuetta mahdollisesti ylöspäin sitten, mutta ensi kauteen tietysti niin meillähän se maalitaulu siinä selässä on, on sitten, että sitä pyttyä lähdetään puolustamaan, että se laukassa pysyy sitten myös ensi kauden jälkeen. No. Että sehän on tavoitteena sitten, että isot paineet on kyllä nyt niskassa. Mites Puhis? No toistan itseäni vähän just siinä, että on niinku tarkoitus organisaationa vähän kehittyä ja sitten tiedän tuolta päävalmentajan puheestakin, että se on myös tarkoitus niinku vakiinnuttaa tämä meidän paikka sinne niinku keskikastiin vähintään ja just sitten lähdetään taistelemaan enemmän vielä tota paikallisten seurojen kanssa, että sitten tarkemminhan niitä tavoitteita ei tiedä, kun ne vasta sitten luodaan ensi kauden alussa, kun joukkue saadaan kasaan ja joukkueen kanssa päätetään, mutta organisaation puolelta se on se, että lähdetään nyt että koronan jälkeen vakiinnuttamaan pysyvää niin kuin kakkosdivarin paikkaa pelikaaneille. Se olisi niin kuin tällä hetkellä meidän tähteen. Joo. Kyllä. Toivottavasti nyt tulee sitten se tieto sille, että pääsee siihen kakkoseen, että ei ole mitään. No joo, kyllä mä sen verran täytyy vähän purnata, että kyllä siinä ehkä loppukaudesta ei ollut semmoinen tasavertainen olo tässä kilpailullisessa asemassa, että me pelattiin just 4 matsia viikossa keskiviikko, perjantai, lauantai, sunnuntai, niin ei siinä sunnuntain pelissä ihan hirveästi ollut annettavaa, vaikka kesällä oltiin tehty kovasti omatoimisia ja muita reenejä, että silleen vähän katkera loppuun, että jos tästä nyt sitten ei päästä enää tota, jatkamaan samassa sarjassa näiden kahden porukan kanssa, niin vähän jää semmoinen huono maku suuhun siitä, että kun ei oikein annettu mahdollisuutta myöskään kilpailla siinä. On sama fakta, että mä oon tosta samaa mieltä, mä sitä sen verran soittelin teidän jätkiä tästä, kun itse asuu Vaajakoskella ja lähtöisin on pelikaaneista ja voi sanoa, että ihan pieni lintusydänkin sykkii täällä sillä tavalla, anteeksi vaan, sori jätkät siitä, että pelikaani sydän tuossa, niin tota, kyllä mä vähän surullisena kuuntelin sitä hommaa siinä, että kun ei se, varsinkin se, että kun ei jäähallia missä niin kuin reenata ja muuta, niin oli se oli vähän semmoinen, mutta nyt toivotan, että Eiskaulle sitten paukkuu tuossa noin, hyviä uutisia saa sen homman käyntiin ja muuta. Pirkka tekee hyviä päätöksiä officialin. Joo, ei teille mennä siihen ollenkaan. Se Antila touhu ei mennä siihen ollenkaan. Se on seuraava 2 tuntia pitää varata. Ruvetaan. Tota, hei, kiitoksia jätkät. Tota, ja
mä niinku katsojille, kaikille katsojille ja kuulijoille haluan sanoa sen, että tota, niin meillä on täällä kaupungissa ihan oikeasti muitakin joukkueita kuin se Jypi tuossa noin, ja mun mielestä se kakkosdivisioonan jääkiekko on hyvä, koska siinä niinku sattuu ja tapahtuu, siellä ei pelata keskialueet räppiä, on siellä semmoinenkin nähty jossain vaiheessa, mutta, tota, niin, tota, mutta siellä mennään aika lailla päästä päähän, että kannattaa käydä niitä muitakin katsomassa. Suolahdessa loistavat olosuhteet, Gladiatorissa loistavat olosuhteet, Pelikaanilla loistavat olosuhteet, joka paikassa saa lihapirkkaa makkaralle ja omat itse tehtyjä mokkapaloja ja halvalla. Että tota, niin kannattaa käydä ihan niin kuin laajentaa sitä maailmankuvaa tuossa hommassa ja käydä tsekkaamassa tota, niin, kakkostivarin pelejä. Ja eihän tässä nyt hirveän kauan meikään, entä montaa kuukautta on, niin kohta ruvetaan tiputtelemaan kiekkojää. Näin se on. Näin se on. Kiitoksia jätkät. Mahtavaa, että päästä paikan päälle. Kiitos, että saatiin tulla. Kyllä. Oli ilo. Kiitti. Kiitos. Kiitos.